onko se selvä nyt? Kyllä. No niin, isä! Joka uskot, se onnistuu! Nyt sitä ollaan hyvissä naimisissa! Kun se pääsi vihdoin viimein rikkaisiin naimisiin, joka oli hänen elämänsä niin kuin tämmönen projekti Uunolla, niin sehän muuttui täksi toiseksi ihmiseksi sitten, niin kuin siellä kotioloissa. Itsitkö ystävällisesti tulla tähän viereeni istumaan sohvalle, avaat huulesi houkuttelevasti ammolleen, näin, ja kuiskaat koruani, darling, come to me, rakas, tule luokseni. Ja nyrkin verran tulee heti. Silloin alun alkaen, niin sehän oli aika väkivaltainen tää niiden suhde. Se oli niinku tulevaisuutta varten, että minä kasvatan tuosta miehestä itselleni sopivan aviopuolison. Sehän ei niinku koskaan oikein onnistunut. Vaimohan näyttelee kuitenkin elävänsä normaalissa perheessä. Yrittää pitää julkisivua yllä. Nainen oli sopeutunut yhteiskuntaan ja toimi sen ehdoilla ja Uuno harras vastaan. Ja Uunon sankaruus oli sitä, että hän niinku torjui kokonaan tämän yhteiskunnan, mutta jollakin lailla pärjäsi silti. Mä ennen alijaltikin kyllä Veskun kanssa, että näin täytyy olla jotain aivan hirvittävää yöllä, jolloin kai koskaan kuvata, niin näiden yhdessäolon perusta on yö. Onko sinulla muuten lapsia meitä avioliitosta? Ei ole. Ei minullakaan. Heti jos täällä perheeseen olisi tullut lapsi tai pari, niin se olisi sitonut sitä Uunon maailmaa ja sen käyttäytymistä ja antanut sille toisenlaisen värityksen. Me ei ehkä hyväksyttäisi ihan kaikkea sitä, mitä Uuno tekee niin helposti, jos siellä olisi kotona lapset. Kyllä siinä täytyy olla niin kuin hirveän paljon rakkautta niiden välillä, vaikka ne olikin kuin taistelevat metsot. Sinua rakkaimpani en unohda enää nyt. Paperin takas alkoi uhrivi. Kun taas syttynyt uhrivi on uusi lempi nyt. No hyviä tää rakkausrunnan lukeminen meni. Ja sitten olepas hyvä, tässä on kukkaset ja tässä on kuppi kahvia ja mielellään Pohjanmaan kautta. Noi. Ihan ajatellen miestä yleensä ja suomalaista miestä ehkä aivan erityisesti, että halutaan elää avioliitossa ja silti vähän liikuskella vapaasti ympäriinsä. Mitäs muuta nyt neitolle kuuluu? No mitäpäs tässä? Mä tulin vaan ihan katsomaan naapureita. Kun teillehän sitä aina kuuluu. No juu, kyllä. Me oli justiin tossa uimassa. Anteeksi vaan, jos tukka on märkä ja taaksepäin kammattu. Ei se mitään. Se sopii oikein hyvin noin. No kyllä varmasti. Uuno aina, kun se halusi tehdä vaikutuksen naisiin, niin sehän oli hirveän energinen. Ja sen tuntunen, että se on aikaansaapa mies. Ja siitä tulee vaikka mitä. Tuolla on kallio, jossa olisi mukava istahtaa. Katolla taas aukee ihanat näköalat. Sitten täällä uimaranta, jossa voisi varmasti vilvoitella. Tai ehkä me menemme mahdollisesti tänne kellarin puolelle hieman jäädyttelemään. Tai nyt ehkäpä sen sieltä. Uunolla on sellainen kuva, että kun tukka on rasvalla taaksepäin ja mustat aurinkolasit ja sikarisuussa, niin silloin ollaan naisten mies. Voi voi, tämmöisissä housuissa se Uuno ennen kulki. Niin, teki Vesu pieni. Mutta nyt se pukeutuu kyllä oikein tyylikkäästi. Toi tommonen supiturkki ja uimahousut, ne istuu sillä oikein kivasti. Uuno osaa todella kasvaa asemansa mukaan. Kansantieteen professori Juhani U.E. Lehtonen on tutkinut sotaväen vaatetusta ja samalla myös Uunon pukeutumisen symboliikkaa. Uuno uhmaa sotaväen tiukkoja pukeutumissääntöjä riisumalla ulkoisen kuoren ja näyttämällä, mitä sen alta oikeasti paljastuu. Uunon pukeutumisen rohkeus saa suorastaan monumentaaliset ja monen mielestä varmasti kadehdittavat mitat, kun se näyttäytyy normitetun ja säännellyn uniformupukeutumisen vastakohtana. En ole jäänyt sille päälle, kun se oli armeijassa käynyt, kävässy. Maastoharjoituksessakin tulee syötyä niin kuin ihan pokkana. Sitten kun me tullaan takas komppaniaan, niin meillä on semmoinen mahdollisuus mennä niin kuin tämmöiseen jälkiruokailuun. Kato, kun ei ole ehtinyt niin kuin normaaliaikaan syömään. Siinä tulee joka aterialla syötyä 3 kertaa ja sehän on kyllä meikäläisille ihan minimi. Sehän syö toisten eväät. Ja sitten se syö kotona silloin, kun sitä ruokaa sattuu olemaan, niin sehän syö siis niin kuin viikon aterian kerrallaan aina. Vaikka kyllä juttu sillä lailla toisaalta on, että Paino laittaa koko sytämensä hehkun tornedohon, niin Uuno ei yleenkatso saa tulla varmaa. Vaikka liha ei sitten olisikaan aivan niin medium kuin mitä avioehdossa mainitaan. Ja sitten katsopa, kun makuaisti on rupsahtanut
olemattomiin, niin sitten minä vaan vanhempana syön ja katselen tästä paperilta, että miltä ne niinku maistuu. Silleen pysyy niinku fiilinki päällä, eikä tule tunkettua suuhun ihan mitä sattuu. Aivan. Juusto. Emäksinen. Jos ajattelee sitä, että se oli 70-luvun alkua, kun me aloitettiin näiden filmien tekeminen, niin keskiolluthan oli vapautunut vasta vähän aika sitten, että sitä oli joka paikassa säännillä. Päivää. Johtaja Turhapuron nimellä oli vissiin tilattu täältä ikkunapöytä. Ja sitten ottaisin tänään täyten pullon keskiolutta. Valitettavasti se ei nyt käy. Sattuuko tällä neitokaisella olemaan joku päteväkin syy? Sattuu. Me on tänään siirretty käteiskauppaan ja valitettavasti sitä olutta nyt ei vaan tule. Mikäli tämä äsken mainittu neitokainen on sattunut aikaisemmin näkemään tämmöisiä setelirahoja, niin siinä niitä leijäilee ympäristössä, että sen kun valitsee oikein kokoisen. Ja tämä Esson baarihan nousi arvoon arvaamattomaan ensimmäisten filmien ansiosta, kun Uno oli aina asiaa Veijo Essolle. Se on oikeastaan Uno ihan tämmöinen perusasia, että mitä tahansa ilmiöitä tulee eteen tai on, niin Uno kysyy, että hetkinen, onko tässä mitään mieltä, että voisiko tämän nähdä toisella lailla? No nyt minä panen P-kirjaimen. Jos minä nyt panen P:n päälle äänpilkut, niin tuleeko P:stä silloin mahdollisesti pää? Tai jos minä panen P:n päälle äänpilkut, niin tuleeko P:stä sitten mahdollisesti pöö? Uno on kaikkien puolueiden yläpuolella, aivan niin kuin presidentti on poliittisessa järjestelmässä. Kai sinä nyt Paavo osaat sen ulkoa. Kyllä. No kyllä sekin menee. Jee. Kun tämä Uno muuttaa maalle -elokuva oli ensi-illassa, niin meillä oli ollut jotenkin kovat ajat perheellä ja silloin vaimo meni lasten kanssa katsomaan sitä elokuvaa ja heille se oli tavattoman jotenkin vapauttava kokemus, että he nauroivat kovasti koko sille elokuvalle ja tietysti myöskin minun panokselleni, että siinä oli enemmänkin kuin tämä pelkkä roolisuoritus, joka siihen elokuvaan liittyi. Vaan laki, ennen mua syntynyt myös jälkeeni jää. Pala palalta rakensin sen pelin siihen, eli kaikki pelihahmot piirsin tuolla pikseligrafiikalla aika alkeellisilla systeemillä. Osa niistä työkalusta oli itse kehitetty ja osa kopioitu. Tässä on niinku tavoite, että kerätä tarpeeksi rahaa tässä pelissä. Jos kerää 2 miljoonaa rahaa, ja rahaa saa siis käytännössä pääsemällä tarpeeksi pitkälle tuossa radalla, ja tietyistä tunteista, mitä sinne voi tehdä, niin saa myöskin bonusta. Niitä on joku puoli tusinaa ehkä tehty 80-luvulla suomalaisia tietokonepelejä. Tämä oli yksi niistä.